Tämän ekoleirin tavoitteena on tavoittaa lähialueen lapsia ja antaa sellaista ekologista kasvatusta, lisätä tietämystä kierrätyksestä ja esimerkiksi kasvisruokavaihtoehdosta, ekologisesta elämisestä ja niin opettaa niille taitoja. Sellaisia niin perustaitoja elämiseen, miten vähennetään jätettä ja miten suojellaan ympäristöä. Ja lapset on tosi innoissaan aina tästä ja tehdään paljon retkiä, että perustuu tällaiseen niin kuin toiminnallisuuteen. Lapset tietää nykyään oikeasti tosi paljon kierrätyksestä, että meillä on saattaa olla kierrätysvisaa ja nyt meillä oli tällä viikolla tällainen roskaviesti, missä ne joutuu kisailemaan siitä, että kuka vie eniten erilaisia roskia oikeisiin kierrätyspisteisiin ja niistä keskustellaan. Sitten sitä mietitään myös, että laajennetaanko ehkä ensi kesänä markkinointia, tehdäänkö tästä enemmän alueellinen, että saadaan niin kuin enemmän osallistujia ja kehitetään joka vuosi. Me ollaan tehty kaikkia erilaisia retkiä ja täältä saa uusia kavereita. No, ekana päivänä oltiin ihan tavallista kaikkia leikkejä ja sitten seuraavana päivänä me mentiin kotieläintilalle Falkullaan. Siellä oli lampaita, lehmiä, hevosia kaikkea. Siellä oli jopa vuohei. Ja ne vuohet oli kaikki kivoja. Kaikki kotieläimiä, niin kuin possuja ja lehmiä ja heppoja ja kaikki. Okei. Ja lampaita. Joo. Tykkäättekö te eläimistä? Joo. Oltu ulkona paljon ja oltiin äsken kierrätyskeskuksessa. Tuossa maanantaina täällä tutustuttiin kaikkea silleen. Sitten tiistaina me oltiin tuolla, oliko se luontokoulu? Joo. Me oltiin myös luontokoulussa ja siellä me nähtiin kaikenlaisia eri ötököitä metsässä. No mä opin aika montakin asiaa, siis mä en tiedä, että kaikki sellaisia ötököitä oli. Ne nopeat oli sellaisia saalistajia ja sitten hitaammat oli lehden syöjiä. Mikä sun mielestä on ollut kaikkein parasta? Kierrätyskeskus, koska mä sain tänne. Sitten mä sain ilmoitteeksi pingviini, kenellä on reppu, mikä aukeaa ja ei kimi. Mä löysin ilmoitteeksi sen koululaukun ja sitten vielä tuolla sen penoolin. No mitä sä oot oppinut? Kaikkea kivaa. Minkälaisia asioita? No miten kierrättää ja kaikkea. No täällä on ollut tosi kivaa. Se on hyvä. Mä toivon, että jatkuisi. Taisi koko kesä. Mitäs mieltä te olette teidän ohjaajista? Hyvä. Se on jotenkin ihan niin kuin, tosi ihana nähdä, miten ne on kiinnostuneita niin kuin, asioista ja ne haluaa tietää. Ja ne on tosi innokkaita. Niin kuin oppimaan. Lapsille on se, että kun niille tarjoaa tekemistä ja siinä on se aikuinen mukana, niin ne lähtee oikeasti mukaan ihan mihin vaan.